Pysähtykää! Tämä on minun ja lohikäärmeen välinen juttu. Perskuta! Paavola on lasermiekka! Ei se ole mikään lasermiekka! Näissä uuden sukupolven kännyköissä on vaan niin paljon uusia toimintoja! Akku loppuu! Mitä? Tämä on SOSDEM 40. Onneksesi onne. Tämä on SOSDEM 44. Hupsista. Hupsista. Pelkääpä, etten taida osata käyttää sauvaasi oikeaa. Hupsista. Hupsista. Osata käyttää sauvaasi oikeaoppisesti. Ei se mitään! Aika kai. Ai, joo! Iso P ja iso P. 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 Paavo sitten jaksaa olla äksy sekä tiukka. Kommenteissaan aina upiniskainen ja niukka. Hymyilee vain tyttärillensa ja muijalleen. Sekä joskus salapuhe miehen nuijalleen. Kukasessa vartin hienon taulun oikein tuhri. Karjahan on seinä niin kuin keltataudin uhri. Se on niin kuin Mona Lisa viikse piirrettäisi. Taikka Halmen kroppa Pekka Risen siirrettäisi, joo! Iso P ja iso P. Vaikka joskus hiukan himmeästi hääräilee, niin iso P ja iso P. Ne silti meitä määräilee. Iso P ja iso P. Vaikka joskus hiukan himmeästi hääräilee, niin iso P ja iso P. Ne silti meitä määräilee. Paavo teki peruskodin kanssa kovan diilin. Varmankin kun meillä ne vie mämmin sekä viilin. Puhui päähänsä myös monta muuta väpeä. Vaan ei poliitikolle se oo kai häpeä. Anneli kun Tarjan kanssa akkaparit näytti. Äijät niihin sökötyylin persekortin käytti. Sillä naaras valtaanuki tettin kontilleen. Ukot ketään vaan kun eivät päästä tontilleen. Iso P ja iso P. Vaikka joskus hiukan himmeästi hääräilee, niin iso P ja iso P. Ne silti meitä määräilee. Iso P ja iso P. Vaikka joskus hiukan himmeästi hääräilee, niin iso P ja iso P. Ne silti meitä määräilee. Hei Paavo, sulla on tosi kiva lippis, mut se on takaperin. Kato Tarja höpö nöpö, mä oon katosepö enkä mikään pikku G. Mä oon tosiaankin iso P. Ai jaa. Joo. No pitäisköhän munkin mennä sitten Anttilaan, kun mulla on yllä tämä pikku tulipukulaan. Tarja, Marja, nuttura, suttura. Sä oot ihan kiva, kun susta saa juttua. Iso P ja iso P. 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 Vaikka joskus hiukan himmeästi hääräilee, niin iso P ja iso P. Ja silti meitä määräilee. Iso P ja iso P. Vaikka joskus hiukan himmeästi hääräilee, niin iso P ja iso P. Ja silti meitä määräilee. Mitäs Seppo puuhailee? Puolustusministerinä on 4, 3, 2, 1, 0! Oi. Taisi tulla vähän liikaa tulia. Ja niin jatkui juhla ja sempituinen se. Kukistui vallanhimo alhainen ja ne, jotka liikaa valtaa kurkottivat, kuuseen ja katajaan kapsahtivat. Vaan muista, ei paha aina ole ruma ja karvainen. Se voi olla myös salonkikelpoinen.